No niin, täällä taas. Ja tänään tarkoitus tehdä jotain ihmeellistä. Ja kuten videon katsojat huomaat, olen muuttanut sänkyjä. Excel ei sitä näe, kun ei ole uutta versiota. Aista kuule, Joppi, paska. No se oli se tehdä läppä. Älkää ottako itse. Tuolla on lasia. Meidän pitäisi tästä tai joku... Mitä? Ei mitään, mä olen sanomassa jotain paskaa. Okei, niin mä haluan eka tähän sanoa, että huisit tällä näkymin 801 tilaajaa, ihan sanotaanko ihan saatanan huisi määrä teitä on siellä jo. Jei. Videoita jostain Minecraftista. Jostain Minecraftista. No siis, onhan näitä Let's Playajia enemmänkin, niin... Elä sano sitä. En saa tietysti. Niin. Niin. No niin, onhan ne tilannut muitakin varmaan. Mutta kuitenkin onhan niitä ihan helvetisti siellä jo. Katsojikin on ihan suhkot paljon. Joo. Me ei ole periaatteessa tätä videon aihetta otettu tähän. Mutta ehkä me jatketaan tätä... Taloa ja... Huimaa hienoa taloa. Oli ihan vitu paskalta vielä ainakin. Eikö me pitäisi tehdä talon reunat vaikka jostain toisesta materiaalista ja alkaa tekee jotain? Joo, ja sitä muuten toivottiin, että niin muuten mä yhden kommentin tästä, että yksi sanoi, että mua vituttaa, kun Excel ei käytä kirvestä, niin ehkä mun olisi aika käyttää kirvestä. Ei, mulla on. Otat sä. Joo, no mulla niin ehkä saadaan yksi vitutus vittuun sieltä. Joo, mulla on kato Iron kirves, niin... Nyt te ette enää vituta. No niin. Kirvestä. Niin, tosiaan tämä Jopin kommentti, reunat tos muuten kusee toi, että tos joku lankku. Tää saattais vittuun. Mikä on hitsikö mulle? Kusi se talo. Seinä ei ollut tehty valmiiksi. Se jää vielä vähän vaiheeseen sitten. Mm. Joo, Niin ja sitäkin vielä oli toivottu, että leikatkaa näitä videoita, että näistä tulee niin sanottuja... Tai mahtuu enemmän. Mahtuu enemmän asiaa ja niitä ei tarvitse katsoa, kun me rakennetaan jotain ja höpötään tämmöistä. Joo. No, voisi rakentaa tuommoista. Esimerkiksi. Niin tässä videossa ainakin testataan nyt toivottavasti aika paljon. Joo, ja enemmän sitä ehkä offscreenausta voi tulla. Elikkä rekordaus sammutetaan ja tehdään jotain ja sitten luotetaan uudelleen. Ja sitä nopeutustakin voi tulla vielä lisäksi. Pitää katsoa, että missä vaiheessa sitä tekee. Mm. No mä eikö se just tonne ristille, kun joku oli halunnut nähdä sen ristin, mutta... Käynkö mä juoksen sielläkin? Ai se risti, siis se, minkä niin, mä niin. Sanoin. Joo, mennään, että vaan. Sitä ei siis tosiaan... Se ei tullut, kun minä kuvasin ja mä juoksin edeltä. Missä päin se muuten oliko? Se on siellä vedessä. Se, jos te myötte sen Excel, jos se on edes voimassa ennen se sivusto, niin Excel... Mikä se oli? Excel... Tarkoitat sä tuota hiekkaristi? Joo, se oli excel80.oil-games.net, oliko se nyt? Oi, pistetään vähän niin, soihtuja haudalla. Niin, siellä on no. semmonen kartta, joka varmaan aika moni on nähnyt. Niin, sieltä löytyy, mä oon bongannut sieltä, mä en oo varmaan joku sanonut, että tuot löytyy, mutta sieltä löytyy niin kun kaksi vai oliko se kolme ristiä sieltä niin kun maasta. Ja ne on suhkot lähellä toisiaan. Et aika omittaa. Heroprane toi hauta siellä. Kyllä. Nyt eikö joku se ole haussu? Ei mitään. Eikö ne on... No joo, en mä jaksa alkaa selittää vasta. Voisin tehdä tuohon tommosen pienen aidan tästä... Tästä lehdistä. Ja jos tosta vielä tästä Simple Packista vaan sanois, että sekin on saanut ihan suhkot hyvän suosion, sanotaanko näin. Tai sitten se vaihtuu siitä, että me käytetään sitä, tai me ollaan tehty se. Ja me käytetään sitä. En tiedä, kuitenkin. Kyllä sitten jotenkin ehkä tykätään ja... Ja laittakaa ihmeessä ehdotuksia. Niin. Tää... Ei, tässä oli just kananmuna, mutta se respawnas saata. Ja se katos saata. Despawnas. No anteeksi. Pitää fiksella Excelin englantia. Helvetti, saatana. Noin. Niin tosiaan, laittakaa ideoita vaan tuohon teksturpakiin. Niitä kyllä luettaa ja... Yritetään mahdollisesti toteuttaakin. Olis mulla... Joo, mulla on jännä fiilis. Aina kun mä herään, aina kun siis ei nyt tulee pitkä story Excelin historiasta, niin...
Eli aina kun mä oon herännyt, niin mulle tulee semmonen fiilis, että ihan kuin vittu mä olisin pilvessä. Nyt kun mulla on semmonen fiilis, vaikka mä en oo nukkunut, mä oon todella. Ehkä se johtuu siitä, että et sä oo nukkunut. Siis mä en oo nukkunut nytten. No ei vittu, oon mä nukkunut. Hei, onks täskin risti? Ei oo. Melkein risti. Niin, vittu ne aiheet pomppaa. Tää on jotain niin hämyä, että tää on pakko kuunnella. Niin, tosiaan, pilvessä, ei kun... Ei vittu, mun sanat on sekaisin ollut koko päivänä, anteeks kaikille. Toeksella. Yritetään nyt. Eli niinku, no ei vittu sitä, no ihan sama, aloitetaan, kun vittu ollaan nyt aloitettu. Eli siis aina kun mä oon vittu herännyt, ihan kun mä oon ollut pilvessä, vaikka mä en oo nyt nukkunut, niinku, mä en oo herännyt eikä mitään. Häh? Siis niinku mä en oo nukahtanut edes. Niin, ihan kun mä olisin niinku just herännyt. Mä olisin ihan niinku semmonen pilven tuntunen, saatani. Vaikka mä oon kattonut just Harry Potterin vitu unettava oli, mutta... Sä oot nukkunut sen aikana ihan huomaamatta. No... En ihan. Kyllä mä sen muistan kaikki kohdat. Noni. Eiköhän se ollut siinä. Aloitetaan rakentaa. Jatkuu. No niin, ei tullut hovittajan aikana. Joo. Niin. Helvetti Joppi, kun sä laitut ton kiinni tuota, nyt mä pääsin tästä on kyllä parempi. No niin, onkin sen virsta. Joo. Se oli tosi tuottosa nopeutus. Mä kerisin tähän joku satana aidan tähän, josta mä en tiedä mitä. Joo. Katonkin eihin väsästä äsken tässä. Voisit... Minä? Ai sä teet tuosta puusta ton. Mä ajattelin, että nyt kivestä tuon, niin... Ei kun kato, otetaan miakat esiin. No ei. Mä pistän sinne vähän lassia. Piti varmistaa, että täällä on mobiit. On täällä, nuolia lattialla. En viittis mennä tutkimaan. Mä en tiedä, miksi mä ton estein tuo hito rumaa, mutta kuitenkin. Labion mä tarvisin, mutta ei jolle. Tästä mä vaan heittää sulla. En mä tarvi enää, kun mä saan nää irti tästä vaan heitettyä. Helvetti. Teetkö, miksi tästä näin matala huone? Ei kun tää on hobittihuone. Älä nyt helvetissä hala hakkasta. Ai niin joo. Tää on hobittihuone. Pitääkö mun täyttää tää katto tällä paskalla? Ei ku... No millä? Joppi, sä kuset kaiken taas. Smoothstone, no tietenkin. Hakkaappa ne vittuu sieltä. Ja nää dirtitkin pitää viettää smoothstonella. Kyllä hieno. Mitäs helvettiä sä teet? No hakkaa nää dirtit vekeä, jos sä haluut ne smoothstoneks. Ei kun nää reunat puusta. No, ole hyvä ja täytä. Niin täytä. Nyt meni vähän asia. Mä ois alkaa tekee pientä kaivosta tähän näin. Mitä mieltä oot? No tee se aloitus, ei sitä tarvi. Yrittäis vielä. Mihin mä kulman mä sen tein? Ja kun mä kaivan tänne huoneen toisen huoneen, mä teen sinne sen kaivoksen. Ei kun itseasiassa... En mä tee kaivosta. Tää, mä teen farmin. Hei. Tää seinä pitäis myös muuttaa. Puus. Anna mulle world edit, jumala. No ei. Mä just ajattelin samaa, että vois vetää world editor, mutta ei oikein voi. Ai niin, tääkin pitää hakkaa pois ja heittää puu tähän tilalle. Tänne taakse, laitteri taakse tarkoittaa. No joo, ei se paljon. Mutta jos olisi mennyt ja hakannut sändiä, tehnyt sandstonea. Siitä se on nyt. Ihan nätti talo. Talo. En tiedä miksi, mutta mulla on pakko meille muuttaa tää alirivi koblestoneksi. Teen toisen uuni. Mulla on pakko meille siihen. Noni. Jos me tästä nopeutetaan, että mä hakataan nää seinät näin, niin edespäin, niin...
Ei tuu teille sitä tylsää katseltavaa. Juu, näin tähän tämmösen pienen huoneen nyt aikaa, ja Excel on uudistunut yläkerrassa. Tähän tulee nyt farmi, kun meillä saadaan rautaa ja kaikkea tarvittaa. Me katsoa, mitä tuo Excel tuolla on säätänyt. Kaikenlaista Se on paskaa. vetänyt seinän auki. Joo, joo, toisella puolella. Joo, on tulolla. Ja näyttää kaasialaiselta jo talolta. Näyttää tosi. Tähän pitää tehdä noita ikkunoita. Onko sitä lasia missä? Mulla on kädessä aika hitosti. Haluatko? Tiputan alas. Meitä. Vii. Mä teen tuohon pienet ikkunat. Onko sulla muuten tätä raakaa puuta? Jos ei oo, niin sit pitää mennä hakkaamaan. Pitää mennä hakkaamaan, kyllä. Valitettavasti. Koska tää ensimmäinen kerros on näin hito iso, niin mä teen tähän isot ikkunat. Nyt tää pitäisi täyttää niinku. Epäsymmetrinen talo. Ei siellä mitään väliä oo. Tuota savolaiselta. Mä teen tästä symmetrisen talo. Tee symmetrinen talo. Mä en ymmärrä, että miksi mä aina alan puhua sinne kuin savolaiset. Se on savolainen. Ihan sama. Sä oot hullu. That's why. Mä tulee yö. Mä otan toi kohteliaisuutena. Parempi ottaakin. Kyllä elämä on paljon helpompaa kirveen kanssa. Excel, tuut sä nukkuu tän yö ohit. Kyllä. Kyllä. Tätä puuta on niin helvetisti, ettei sitä tarvii enempää. No ei kyllä ole. Tulisi jo. Juoksen, juoksen. Minkä pikselikintuista niin lähtee. Nää ihmeen puskat mua häiritsee. Mä katsoin eikä, että ootko sä kasvanut nyt jotain puuta tässä? Olen. No kyllä sillä näyttää. Tuppas nukkumaan vannus. Mä löin tuohon vielä yhden. Maahan vannus. Creeper. Tuu sinne nukkumaan. Menit mun sänky. Paljasta vetää, me saadaan vieraita tänään yönä. Ei. En mä oo kutsunut ketään. No hyvä. Sori. Vetyitkö? Vähäs. Yllätys. No. Niin miten oli? Ei mitään. Niin, me mitattiin rautaa, oho. Nyt tää notsin supernäpp. Täältä sitä rautaa kyllä sais, mutta en käytä sitä. Tästä tuli kyllä aika monen hobbittitalo, että tänne voidaan heittää ne. Se yläkerta on semmonen hobbittitalo, saatana, että. Hitto. Tuli tässä mieleen, että jos teet kiinnostaa, mistä toi hobbitti on repästi, niin se oli tää jammupurkeri, joka silloin sanoi, Excel. Että tuppa katso tätä taloa pihalta päin, sä oot sitten tuo yksi ylhä. Tuo keskimmäinen ikkuna sillä ylhäällä, yksi pykälä siirrästää oikealle suunnasta päin, katsottunut. Ai tätä ikkunaa? Niin, yksi pykälä tänne päin, missä mä oon. Ai tonne päin, tänne? Niin. Miksi käymme tuota, näin? Jos haluat siitä symmetris. Ei oo lasi. No niin, mulla on ne kaikki. Jop, you failed. No eks se, you failed. Epic fail. Feet, jop. Jop, onko sulla puuta?
On. Heitä, heitä. Mä altan nyt hetki, mä teen tähän yhden ikkunan vielä. Ai vielä yksi ikkuna. Joo. Sä huomaat sen tuolta toista. Niin, pitääkö tää katto vetää puuks? Mhm. Katsotaas, miltä se näyttää. Tuohan näyttää aika asialliselta. Tuo näyttää. Tuo yksi reuna kyllä pitää vielä heittää. Tästä voisi tehdä kyllä terassi sitten tuohon. No. Terassi kuin parvekkeen. Joo, sit meidän pitää vielä pistää raakaa puuta tuohon sivuihin. Niin. Enää isot puut raakaa puuta. Polttaa. Raakaa lihaa. Tote, jos on pitänyt sanoa. Mä ite vältin sen sanomista. Mutta oli pakko sanoa, kun sä yllytit. No se tänään ylimääräistä varattua. Mä kan tutkin tuota luolaa, jos me löydän sieltä creep, ei kun tota ironia. Joo. Joo, joo. Pitäisikö nopeuttaa vai? Ei. Ei sitten. Siellä on joku mua pelottaa, eikö se tuu auttaa? En kyllä tule, koska mulla on tämmönen kiirus. Kiirus. Ui hitto, siellä on paljon puulla. Kiire on. Toi meidän talo on vähän niinku vedetty Word Editorin maan sisälle. Tai vuoren sisälle. Tää näyttää vähän siltä. Copy pasted. Mistä mikä muka copy pasted? Häh? Ui! Älkää huuda tolleen, että mä pelastun. Ainakaan korvut ei saa mennä lukkoon. Spawner! Haluatko mitalli? Joo, tuu tänne. Ai saat. Joo, varmaan! Vittu! Nyt mua alkoi vituttaa, kun tää peli kusettaa, satana. Siis toi on niinku kahden pulkin pudotus ja mä menetän damakeen. Mitä helvettiä? Menetä damakeen, se on jo hyvä. Siis, no. Tänne sieltä. Minne? Tänne näin. Aina, mä siis menetän niinku taas. Menettääkö niinku kahden niinku pudotuksessa muka HP:tä? Ei jumala ole. Ei, varmaan hyppäsit. En hyppänyt, mä tipuin vaan. Raidaamon dungeoni. Meillä ei ole miekkoja. Ei haittaa, mennä. Siellä on spider spawner. Onko? Oo. Mitä nyt tehdään? Mä vedän sitä luilla turpaa. Saattaa vähän sattua. Ei ironia. Miksi sitä näet ottanut? Koska mä näen tämä. Kato ylöspäin. Ihan justiinsa mun pitää nopeuttaa näin. Vittu saat se, kun ai saatana. Uutta putke. Oi saatana! Hyökkäs kimppuu sit vaan. Ei, mä voin liikkuu. Miksi mä voin liikkuu? No niin. Ei. Rautaa. Puketti. Saat olla mulle. Paskaa. Mulle toinen puketti. Yes. Ota vaan. Mä otin sulfurit. Minulle tuo. Kunnan varastamista mistä minulle. Leipänä. Tuolla on lisää papuulla. Hei, kerätään nää mostonet tästä. Saahan tehty jotain hienoa. Go. Tuohon voidaan joskus tehdä trappi. Niin voi onkin, saa on sitten... Onnistunut trappi. Niin. Se toinen vähän peilas. Jep. Se minkä mä teen, mutta sä fiksasit sen. Niin. Mä en tiedä, onnistuiko se kokonaan. Että toimiko siinä luutti. Mun hittomaan säikäin. Ai lammasta. Just sitä. Mä en oo nyt sillä tuulella, että mä alkaisin Oho, nyt jäätyi minecrafti hetkeksi. Mä nyt korjaa tätä. Mä menen hui, heittämään noin. Minecrafti huulta alkoi pelottaa. Hui. Älä lagita sitä Minecraftista. Niin, eihän mulla pyörittäessä kun... Ui saatana, serveri. Niin. Pirki. Tuu heittäisit seistä tänne ylös vaikka. Tai miksi se sinne alas vaan? Vitsi saata mulla... Heitetä se tähän tän chestin eteen. Chestin. No niin, nyt mä heitän ainakin vähän tavaraa ton. Sitten mulla ei muuta hittoakaan näitä... Niin, suosittui. Nuo mä tarvin, kun mä teen tuossa kohta itselle ton. Vittu, mulla vieläkin soi se biisi päässä, jota mä lauluin aamulla.
Ei. Excel vittit saa taas sen toisen ton. Sanois nyt. En sano. Pukkati vai? Niin mulla, kun mä kahken vettäkki. Yrjöt sen mun päälle vai? Yritin yriä, mutta Minecraft meni äsken vähän pienemmäksi. Tarvii vähän ku. Mutta tosiaan toi craft, mä en muista tuliko se siihen itse videoon, mutta toi Joppi kusi taas tän texture packin, kun tässä tää ihmeen. Kusin ja kusin. No kun se ei oo enää simple. Minähän muutan sen takaisin, kyllä se tässäkin näkyy. No, se muuttaa Pikku pitää muuttaa. vikoja, Excel-rake ja kaikki on vihoasia mulla. Aina pitää olla vihainen Jopilla. Ja härnätä vähän Jopia pitää vähän. Pikkusen härnää. Älä kato niin paljon Pasilaa, käykö? No, nyt mä pystyn tekemään tähän viljapella. Nyt voisi heittää tää hito koali. Kyykkimään! Paitsi tänne sitä... Ja... Mihin me... Ai niin, hei hetkinen, mä en oo vetänyt sitä atsia. Tai no, oon mä vetänyt itse asiassa aika monta kertaa nää atsiemmat läpi, mutta mulla ei oo nyt yhtään atsiemmat. 1.8 tulee lisää achievementteja. Täällä on muuten jossain skeleeton. Mä en kyllä jaksa enää tehdä semmoista videoa, jos vedetään atsiemmat kaikki. Excel, tuolla on skeleeton. Mä veikkaan, että siellä on jotain ihmeellistä. Kaivetaan sinne kohta. Missä on skeleton? F3 ja katot sinne taaksepäin. Missä? Tuolla alhaalla. Sen näkyy tommonen palikka tuolla. Tuolla noin. Takanas. Ahaha. Käykö siellä? Käyvä vaan. Mä tein itellä äkkiä miiko. Mä tein sullekin. Mä heitin se tuohon Joo, graffintableitä. huomasin. Varmaan täältä pääsee. Mä otan venaa kaikki, heitän kaikki Tää tulee. on, tässä nukutaan tää kohtuullaan yö kuitenkin, niin nukutaan se yö yli. Eikö sun kannattaisi tulla katsoa toi mun hieno base, minkä mä otin? Minne? Tuonne. Missä Ylös. hobbit-talo? Ne sängytkin pitää siirtää sinne. No siirretään, siirretään. Siirtäis jo. Voisi jättää haku helvetti. Voisin jättää näitä mun ylimääräisiä roonia. Näitä Itse se puu. tonne sänky. Noin. No Onko se niin. tonne sänky sulla? Jep. Mä otan ikkunan paikana. Laita sen ikkunan viereen. Tuli tässä mieleen, että kun me herätään, niin vedetäänkö me Joo. dalle vielä tuohon näin. Joo. Niin. Joppi se taas kuset kaikki. Mitäs me tehdään tää? Lyön tuohon. No. Lyö tänne alas se sängy, tuo ei siitä ole niin. Kyllä se pitää heittää tuonne ylös. Tulee ainakin tähän tilaa sitten. Mennään tekemään ne sängyt sinne. Sänkypaikat. Ota kirveen tähän takaisin. Mä näytän, mihin me laitetaan sängyt. Tänne näin. Ei sinne, tähän näin. Mitäs helvettiä sä teet? Ei noin paljon. Raavasi isomman tilaa ainakin aluksi. Täytössä. Tähän tarvitaan vain kaksi paikkaa. No niin. Ja sitten löytän noin. Mennään nukkumaan. Paljon sitä vetoa? Nyt tulee naapureita. Tulee Okei. yövieraat käymään. Näin vielä mä haen vielä puuta tuolta alhaalta. Ei tarvi, mulla oli. Voi oisit sanan. Noin. Meillä voi tulla naapuri käymään yläkerrasta, mutta siellä on sika. Noni, mennään. Nukku. No ne ei tullut mitään. Turvallinen nukkumissessio oli. Pihalla ei Mennään. enää mobeja, mutta mennään tutkimaan se yksi sieltä alhaalta. Vittu, tässä löytyy jotain vettä. Mä nyt sieltä kaivu, kun se on meidän Mä katoinkin vähän, että helppo. farmi. Mä nyt täältä kaivan. Vai tuo se ei oo enää siellä. Siellä on paljon enemmän. Mennään täältä pihalta tuus tänne. Ja varo creepereitä. Ui No, vitsiä nyt kun se jumala. lähti, niin olisiko seuraavassa osassa? Saatiin ainakin tää talo valmiiksi. No Tehdään joo, nyt. saatiin tätä vähän fiksattua. Tuo jonkin sortin katto ilmestyy varmaan ensi osassa sitten ja... Saatiin ainakin näyttävä. Näyttävä. Näyttävä talo tehty. En olisi uskonut, että noin hieno talo saadaan tehdä. Joo. No hyvä, että sä et usko mihinkään. Noniin. Tästä sitten jatketaan seuraavassa ja se Tätä on. jatketaan uusissa seikkailuissa, uusissa maailmoissa. Ei nyt ihan uudessa maailmassa. Melkein.
Jos 1.8 tulee, niin katsotaan mitä tehdään. Sitten, mutta se on moro. Se on moro moro.